keskiviikko ja MTV:n rikostoimittajat koolle ja käydään läpi taas kuluneen viikon kiinnostavimpia rikosjuttuja. Aloitetaan siitä Raahen Halloween murhasta, josta puhuttiin itse asiassa jo vähän viime viikon keskiviikkona. Se oli silloin tulossa oikeuteen. Sitten viime perjantaina tämä oikeudenkäynti alkoi Oulun käräjäoikeudessa. Ja siinähän tosiaan on otettu ilmeisesti mallia tästä Halloween-elokuvasta ja Eetu, sä olit paikan päällä, niin mitäs kaikkia erikoisia yksityiskohtia tästä selvisi? Niin, no siellä oikeudessahan selvisi oikeastaan vähän niin kuin kaikki, mikä oli kyllä aika kylmäävää kuultavaa. Nimittäin tämä murhasta syytetty nuori mies siellä itse ihan omaan ääneen kertoi aika avoimesti siitä, että mitä hän silloin viime lokakuussa siellä Raahessa teki. Eli hyökkäsi tällaisen täysin viattoman 17-vuotiaan nuoren miehen kimppuun veitsen kanssa tämän kotipihassa ja suunnitteli myös tämän pojan koko perheen surmaamista. Ja tosiaan tämä mies, parikymppinen murhasta syytetty nuori mies, tämä kaiken siellä kertoi ei katunut ollenkaan. Se häneltä vielä erikseen kysyttiin sitä, että nyt jälkikäteen, kun tapahtuneesta on jo jonkin aikaa kulunut, niin kadutko tätä tekoa, niin sanoi, että en osaa sitä kyllä vieläkään katua. Ja se oli kyllä melko karmea kuultavaa ja kokonaisuudessaan kaikki, mitä hän siellä kertoi, oli aivan todella karu. Tämä on iso kysymys ja tässä on tietenkin se, että kun tämä oli murhasta epäilty ja viidestä murhayrityksestä epäilty oli etukäteen, kun hän oli ollut avohoitopotilas, oli etukäteen jo puhunut tämän kyseisen perheen surmaamisesta. Ja tavallaan, että sitä nyt ei ehkä kuitenkaan sitten otettu niin siinä vaiheessa niin kuin tosissaan tai vakavasti, eikä puututtu siihen hoitoon sen enempää. Ja ilmeisesti heidän käyttäytyminenkin oli muuttunut tämmöiseksi vähän robottimaiseksi jo aikaisemmin. Eli tämmöiseksi Michael Myers-tyyliseksi, noin kävelytyyliä myöten, että on tässä isoja kysymyksiä, jotka tässä oikeudenkäynnin yhteydessäkin heräsi ja tuli pintaan. Tuo oli tuo yksityiskohta, että hän oli hoidossa puhunut tästä suunnitelmasta, niin se oli itse asiassa sellainen asia, josta siellä oikeudessa oli vähän riitaa, että noin muuten siellä oikeudessa kaikki sekä syyttäjä että puolustus olivat aika yhtä mieltä siitä, että mitä oli tapahtunut, että kun nuori mies myönsi tämän jutun ja riita on nyt ainoastaan rikosnimikkeestä pitkälti, niin tämä yksityiskohta oli sellainen, josta oli vähän eriäviä mielipiteitä, että tosiaan puolustus, eli tämä syytetyn miehen asianajaja siellä kertoi, että nuori mies olisi jo etukäteen kertonut tämmöistä suunnitelmistaan surmata tämä perhe. Ja sitten kun asiasta kysyttiin syyttäjältä, niin syyttäjä olikin yllättäen sillä, että no tällaista ei ole tapahtunut, että tästä ei ole mitään näyttöä. Että se oli minun mielestä vähän erikoista. Mutta siinähän oli niin, että hän oli edellisenä kesänä tälle uhrille laittanut tilille 1000 euroa ja laittanut siihen tällä hyvä elämä viestiksi. Niin voisiko tätä tulkita näin? Mä itse luin siinä saman aikaan, kun Eetu olit siellä oikeudessa, niin sitä esitutkintapöytäkirjaa ja kiinnitti huomiota sellainen, ja mitä Pekkakin tuossa sanoi, tämä robottimainen käytös. Mm. Se oli semmoinen yksityiskohta, että kun hän oli poliisille siitä sitten ensimmäisenä niin kuin kertonut, niin hän käytti tällaisia ilmaisuja. Tappamisesta hän käytti ilmaisua prosessi. Että tämä prosessi oli yllättävän vaikea. Mikä prosessi, ihmisen saaminen hengiltä, että se on yllättävän haastavaa. Ja sitten hän käytti tästä ystävästään, siis tämä uhrihan oli hänen pitkäaikainen ystävä, 17-vuotias. Kyllä. Niin hän käytti siitä nimitystä aluksi ihminen, kun tapoin tämän ihmisen. Ihan kuin hän olisi niinku etäännyttänyt itsensä siitä. Aika mielenkiintoista. Niin ja oli siinä merkkejä hänen tämmöisestä pahoinvoinnista nähtävissä aikaisemmin. Hän oli tätä itsemurhaa jo yrittänyt, sekin hän siellä taas tulla oikeudessakin esille. Ilmeisesti oli silloin jo varustautunut veitsellä, että voi surmata jonkun sit siinä yhteydessä tai ennen sitä. Ja tosiaan niitä tekoa varten siis hommas, nämä Halloween-vaatteet. Joo, päällä kaikki kyllä, tähän liittyy tietenkin siihen suunnitelmallisuuteen. Niin. Ja nythän lähtee mielentilatutkimukseen, että se kestää nyt kuukausia sitten. Suuri kysymys, mikä minulla jäi siellä oikeudessa kysymysmerkiksi, oli se, että mikä tämä motiivi nyt sitten lopulta oli, että oikeudessa siellä kyllä annettiin tämmöisiä selityksiä, että hän oli syrjäytynyt ja masentunut ja pelasi tietokonepelejä. Minusta kuulostaa vähän erikoisilta selityksiltä, että ei se kyllä henkirikosta oikeuta eikä tietenkään mikään muukaan, mutta ei se minun mielestä ole kauhean hyvä selitys ainakaan tässä tapauksessa. No ei, liittyykö sitten mielenterveyden ongelmiin? Mies kuitenkin puhui aika selkeästi ja vaikutti ihan ymmärtävän tekoonsa, että hyvin mielenkiintoista kuulla, mitä siellä mielentilassa selvii. Mutta siinä esitutkinnassa oli siis sama tilanne, että sieltä ei tullut esiin sitä motiivia. Se ei ollut selkeä. Se jossain väitettiin, että hän olisi pelaamisen takia muka surmannut, ei se pidä paikkansa. Mutta sitten sieltä kysyttiin, että oliko sulla ollut, miten se oli, että pidempään tällaisia surmaamisajatuksia. Niin hän luetteli siinä vanhempansa, siskonsa,
kaverinsa, koulukaverinsa, hän oli suunnitellut koulusurmaa, hän luetteli valtavan määrä ihmisiä ja sitten hänen internethauistaan tosiaan löytyi sarjamurhaamista, näitä Halloween-leffoja, mistä hän oli ottanut niin kuin kuvaa ja jopa niin kuin tämmöisiä aivan älyttömiä ihmislihan makua, miltä maistuu. Siis, et hän oli niin kuin, hän tuntui olevan tosi ahdistunut ja halusi vaan purkaa se jo. Mutta niin kuin monta kertaa, mulle. Joo, kyllä, ja monta kertaa tämmöisessä silmittämisessä, täysisilmittämisessä, väkivaltajutussa, hän ei mitään motiivia ikinä järkevää sellaista, jos nyt sellaista ikinä voi ollakaan, henkilöksi ikinä löydykään. Niin. Nämä on semmoisia, aina vähän tämä sama tyyli, että mikä motiivi missä. Mutta surullistahan tuossakin tapauksessa on se, että kaveri on kuitenkin käynyt hoidossa ja hänet on lähetetty psykoosilääkkeiden kanssa kotiin pärjäilemään näiden surmaamisajatusten kanssa. Et iso kysymys niin kun herää, että mikä tämä meidän avohoidon tilanne on Suomessa. Että ihminen sitten toteuttaa nämä ajatukset. Ei ole ensimmäinen kerta, kun tapahtuu tämmöistä, että avohoitopotilas syyllistyy. Kyllä. Tästä on niin esimerkkejä aikaisemminkin valitettavasti. No, mutta toinen kiinnostava aihe. Eilen tuli siis törkeä eläinsuojelurikosjuttu. Pohjanmaalla oli mies pitänyt tällaista laitonta teurastamoa todella pitkän aikaa ja oli saanut oppia siis YouTubesta ja oli sitten tämmöistä tosiaan lampaita. Siellä oli teurastettu aikamoinen määrä, niin siitä tuli eilen tuomio. Joo, kyllä. Se oli tämmöinen, se lammasmäärä oli 2000, mitä oikeus katsoi, että on teurastettu vastoin Suomen lakia, eli on viilletty kaula auki ilman, että eläintä on tainnutettu ensin. Suomen laki vaatii, että eläin on niin kuin tainnuksissa, pökerryksissä, eikä tunne sitä tappamistapaa. Mutta se 2000 lammasta, mikä siinä katsottiin, niin se on 17 vuoden ajalta, se on hyvin pitkä aika. Ja tässä oli tosiaan tämmöinen ehkä jopa hieman niin kuin huvittava tarina taustalla, että alun perin tämä ihminen oli tämmöinen irakilaistaustainen mies tullut Suomeen ja yrittänyt vaan saada lampaan lihaa perheelleen, kun he eivät syö sikaa. Ja sitä on Suomessa vaikea saada, tiedän itsekin, kun en syö sikaa enkä nautaa. Ja sitten hän oli niin kuin ruvennut kyselemään niiltä harvoilta suomalaisilta tutuilta, että mistäköhän sitä lampaan lihaa saisi. Ja joku tämmöinen pientilallinen oli sitten luvannut arabian opetusta vastaan, niin antaa hänelle muutaman lampaan. Ja sitten kun sukulaiset kuulivat ja tuttavat, että mies saa lampaan lihaa, niin siitä lähti käyntiin tämmöinen valtava iso rulianssi. Iso bisnes. Siltä se vaikutti siis esitutkintakertomuksista. Tämän tuomion perusteella esitutkintakertomuksista en ole nähnyt. No, tässä tosiaan kova tuomiokin tuli itse asiassa, kun se oli yli 2 vuotta. Niin, koska törkeästä eläinsuojelurikoksesta maksimi 4 vuotta ja siitä on tullut aika lieviä. Siis suurilta osin ehdollisia, vaikka voi tulla vaan vankeutta. Yleensä on tullut vain ehdollista vankeutta. Tässä tuli kiinteitä sitten. Joo, 2 vuotta ja 3 kuukautta. Kyllä. Ja siinähän sai tuomion sit usea lammastilallinenkin, kun eivät olleet noudattaneet. Olivat antaneet teurastaa siellä tilalla ja niitä teurasjätteitä oli hävitetty, miten sattuu. Ja ei oltu oikein merkitty rekistereihin niin, että nämä liha olisi jäljitettävissä ja mitä nyt Suomen laki vaatii. Mutta se, mitä Pekka just sanoi, että bisnestähän tässä on ollut, että joo, vaikka nämä taustat, mitä oikeudessa kerrottu, niin vähän huvittavankin kuulosia, niin aika vakavasta asiastahan siinä on kyse. Kyllä. Todella pitkään ajan kuitenkin pidetään tällaista ihan täysin Suomen lain vastaista teurastamaa, jossa eläimille annetaan kyytiä sillain näinkin ilkeillä tavoilla, että aika ikävä kuvio. No, mutta siitä kuitenkin tänään luettavissa siis pitkä juttu MTV Uutisten verkkosivuilla. Sitten tänään rikospaikka on jälleen keskiviikkoilta, kuten joka keskiviikkoilta on. Ja me keskustellaan tästä postinjakajan murhajutusta siellä, joka tapahtui siis marraskuussa pimeänä edelleenkin. Poliisilla on ilmeisesti kiikarissa kuitenkin joitakin ihmisiä, mutta epäiltyjä ei. Niin, aika vähän ne tässä vaiheessa ovat meille kertoneet yhtään, että mitä he siellä tutkinta pöydillänsä pyörittelevät, kun ei varsinaisesti epäiltyä ole tiedossa, mutta kiinnostavia henkilöitä tietenkin yritetään selvitellä, että he ei halua paljastaa nyt, että minkälaisia. Ja poliisin pitää aina uskoa, että tämäkin tapaus vielä selviää, vaikka synkältä näyttää. Meillä on murharyhmässä nimenomaan tuo keskustelu kokeneet. Poliisit arvioi, mitä tässä nyt on ehkä tehty ja mitä voidaan vielä tehdä. Että todella kiinnostava keskustelu luvassa. Kyllä siinä vielä niin kuin toivonrippeitä totta kai on. Niin, ja täytyy tietenkin pitääkin toivoa yllä, ei voi niin tässä vaiheessa. Että eikä toivon. Suomessa niin kuin murhat ole jäänyt kovinkaan moni pimeäksi. Onneksi. Jotenkin vaikea kuvitella, että julkisella paikalla raasti tapetaan tämmöinen ihminen, että se jäisi sitten loppujen lopuksi pimeäksi. Kyllä, ja silminnäkijöitä on. He ovat varmaan kertoneet asioita, joita julkisuuteen ei ole sanottu. Että poliisilla varmasti on vielä johtolankoja sellaisia, mistä me ei tiedetä. Ja edes tekotapaa ei ole kerrottu tähän myös julkisuuteen. Eli kyllä poliisilla on tietenkin
tietoa siitä, mitä me emme vielä tästä tiedä. No, tästä joka tapauksessa keskustellaan tänään rikospaikan murharyhmässä ja rikospaikassa käsitellään myös Vantaan matkasellimurhasta syytetyn miehen aiempaa erittäin väkivaltaista rikosta. Siitä tulee juttua ja tänään siis rikospaikka kello 22.35 ja rikosasia runsaasti mtvuutiset.fi. Nyt uutisiin.